Tapio Lehtinen, mitä Helsinki voisi mielestäsi tehdä paremmin? Purjehtijana mä rakastan Helsinkiä, koska tää on maailman ainoa mereen työntyvän niemen kärkeen rakennettu valtiopääkaupunki ja tää on purjehtijan ja veneilijöiden paratiisi. Mutta on synti ja häpeä, että me kipataan noin roskaiset lumet tuolta Hernesaaren kärjestä mereen. Mä oon myös innokas murtsikahiihtäjä ja mulla on siihen rakentava ehdotus, ja jossa voitaisiin varautua myös ilmastokriisin aiheuttamiin tulevaisuudessa todennäköisesti aiheuttamiin vielä pahempiin lumimyrskyihin. Meidän pitäisi organisoida lumitöiden tekeminen osana kaupunkilaisten vapaaehtoista kolmannen sektorin liikuntaharrastusta. Mä oon itse vanha talkkari, mä voisin osallistua ja Aapo tulee varmaan mukaan, niin kerätään heti lumisateiden jälkeen puhdas lumi kasoiksi talteen ja sitten kaupungitoimesta levitetään ne tuonne ulkoilureiteille ja tehdään maailman paras murtomaahiihto latuverkko Helsingin alueella.